Morjes ja tervetuloa seuraamaan esittelyvideota Dead by Daylight-pelistä. Ja mun ääneni on sitten balansoitu tämän pelin äänien kanssa jotenkin. Että mun ääneni ei ole tosiaankin tässä niin kuin se ykkösasia, mikä teidän pitää kuulla. Että valitsin oikeastaan, että halusin tasoittaa, että sellainen pelin äänetkin kuuluu jotenkin. Koska pelinäyt on tässä tärkeät, aina mun mielestä niin ne on tärkeät, vaikka tämä onkin esittelyvideo vaan. Tosiaankin Dead by Daylight on siis tämä selviytymispeli, jossa yksi pelaaja on tappaja ja neljä muuta ovat selviytyjiä. Kyseessä on siis online eli verkkopeli. Yksi tappaja, neljä selviytyjä. Ja mä oon tykännyt tästä pelistä siitä asti oikeastaan, kun tämä tuli. Mä oon katsonut tästä videoita. Mutta nyt kun se tuli Steamiin kokeiluun, niin mä ajattelin antaa sille mahdollisuuden ja ladata sen. Latasin sen sitten ajattelin, että se ei toimi ollenkaan mun koneella sillä edes huonoilla grafiikoilla. Ja mulla tosiaankin on nyt tässä siis huonoimmat grafiikat. Mulla on low graph ja sitten mulla resoluutio mahdollisimman pieni. Ja mä pystyisin pelaamaan tätä kyllä med-grafiikoillakin, mutta sekin vaikuttaa vähän sitten tähän pelin tähän pelaamiseen sen verran, että se, sanotaan tällä, että se ei kauheasti ala tökkimään, mutta se menee paljon smoothimmin, jos mun on low. Siinä näkee sen selvän eron, mitä nyt en tässä näytä, koska se ei ole tämä videon pointti. Jokainen pelaa niillä grafiikoilla, millä pystyy, ja mä en tätä peliä pelaa grafiikoiden takia, vaan tämän pelin idean takia, koska mua kiinnostaa tämä idea. Ja tämä on hauska tämä idea omasta mielestäni. Ja ostin tämän pelin myös sitten, koska tulin siihen lopputulokseen ihan tulevaisuuttakin ajatellen, koska se nyt sai aika halvalla tuolta Steamista alennuksesta. 30% alennus oli, ja vieläkin tällä hetkellä, mutta todennäköisesti kohta ei enää ole sitten, kun tätä videoa katsotte. Anyways, mä en ole siis tässä pelissä vielä pelannut ollenkaan tällä tappajalla, eli mä en ole tappaja vielä ollut kertaakaan. Mä en pelaa tässäkin videon aikana tappajalla, koska mä en osaa, koska mä en ole pelannut sillä. Mä saan jotenkin pelata selviytyjänä. Ja ymmärrän nämä perusasiat, mitä pitää tehdä. Onhan mä ole vielä kakkonen siis tällä Jake Parkilla. Mä oon tällä siis pelannut ainoastaan. Mä en ole pelannut millään mulla hahmolla, koska mun mielestäni se on hieno hahmo. Kaikista näistä, mitä tässä on vaihtoehtoina. Ja sitten täällä on tämä, missä on näitä kaikkia juttuja, mitä saa, en tiedä mitä. Mä en tiedä miksi näitä oikein kutsutaan, mutta niitä saa ostettu näillä joillakin jutuilla sitten, miksi niitä nyt sitten kutsutaan. Jotain kolmioita. Ja sitten kun sä oot nää kaikki ostanut tästä noilla punaisilla jutuilla, niin sitten sä pääset seuraavaan leveliin. Eli mä oon nyt level kakkosessa. Toi punainen mittari liikkuu nyt, näitte varmaan. Miinusta tuolta kulmasta äsken noin. Mä en päästä hiirestä irti. Ne tuli takas, koska mulla ei ole varaa ostaa sitä. Ja no, sit tässä on näitä muita, mistä mä en tajua oikeastaan yhtään mitään, mitä nämä on. Eikä mun tarvikka tässä vaiheessa vielä. Mä vasta aloittelen tätä peliä. Ja tää on esittelyvideo, että tästä ei välttämättä tule videoita enempää sitten. Eikä oikeastaan tarvikka tulla, koska pelin idea selviää tässä. Nyt mä menen loppuun ja toivon, että mä löydän sieltä. Mä toivon, että tää ei tilttaa ja mä löydän sieltä pelaajia. Katsotaan miten käy. Okei, uskon, että pääsen peliin. Huom, uskon. Okei, täällä onkin sitten, joo. Täällä on Resistance ja joku ihme nimi ja Negan ja Tobina. Tässä on nämä viivat, tämmöset. Sitten kun tosta redistä painaa, siihen tulee yksi viiva. Tää oli mun viiva, eli tää punainen. Nyt mä painan pois. Ja se lähti sitä pois. Mä oon ready. Tämä viiva tässä todennäköisesti, mikä menee vasemmalta oikealle, niin todennäköisesti on tappaja. Tässä on ne mun kaverit, selviytyjät. Ja näitä pelejä hostaa siis yksi pelaaja. Joku näistä, mä en tiedä ketä hostaa tätä. Ja se saattaa vaikuttaa siihen mun pelaamiseen, siihen, että kuinka paljon mulla itselläni lagaa sitten. Muut on valmiita, paitsi tämä yksi täällä. Resistance ei ole. Ja tässä pelissä on hyvä tietää se, voin kertoa tässä vaiheessa jo, I killed the woman first. Tässä on hyvä tietää se, että voi jumalauta.
Onneksi tää on random peli. Ei voi suunnitella etukäteen mitä tapahtuu oikeastaan. Niin. Silloin kun tää on hyvä tietää, että mä oon kerran tässä vaiheessa jo, että sitten kun tappaja tulee lähelle sua, ja sitä lähempänä tappaja on sitä nopeammin sydänlyö. Eli sitten jos tämä sun tappaja on tosi lähellä, niin sun se, tai mä en tiedä kenen sydän se on, mutta se on varmaan tää ukkelin tai joku, niin se sydänlyö tosi nopeasti, nopean tahtiin. Ja sitten jos se on vähän kauempana, niin se lyö vähän hitaammin. Ja sitten kun se ei ole lähistöllä ollenkaan, niin se ei lyö ollenkaan. Että se on vihje siitä, että kannattaa mennä piiloon sitten, jos se sydän lyö, alkaa lyömään. Ja sitten jos se lyö tosi lujaa, niin se saattaa olla, tai nopeasti, niin se saattaa olla sitten jo myöhäistä siinä vaiheessa mennä piiloon edes. Mutta mä pelaan tätä riskipelillä. Mä oon tässä tähän mennessä, niin mä oon pelannut hetken aikaa. Mä oon kerran onnistunut vaan selviytymään, eli pakenemaan tätä paikasta, missä me ollaan. Ja tässä on siis eri kenttiä, ja se vaatii harjoittelua myös sekin. Ja tosiaankin sittenkin täytyy tietää, että tässä pitää muistuttaa, että me selviytyjät nähdään kaikki third personissa ja tappaja näkee vain first personissa. Eli tappaja ei tosiaankaan näe tällain, vaan se näkee first personissa, eli ensimmäisessä persoonassa. Ja me nähdään kolmannessa persoonassa. Toivottavasti kenelläkään tappaille ei ainakaan häkseen. Tää tosiaankin on sitten, mä en ole pelannut kenttää varmaan kertaakaan, eli ihmetelläkö jos en mä osaa tätä ollenkaan. En mä osaa mitään näistä. Nyt kuuluu sydän. Mulla on huonot kuulokkeet tähän. Mä joudun käyttää näitä tässä äänityksessä valitettavasti. Sydän käy. Tää on clean se toteen. Mä en tiedä mitä tää tarkoittaa. Mä en tiedä mitä tästä hyötyy. Mut mä teen sen kuitenkin. Saatan kuolla tässä videon aikana. Oh oh. Mä saisin jotain pisteitä. Tämmösen kaappeihin pääsee piiloon. Tai voi kattella täältä tällä. Mitä mä täällä turhaan teen? Ja mikä tässä on tarkoitus, että tässä pitää päästä tämmöisten moottoreiden kimppuun. Niitä pitää korjata. Tai nämä on generaattoreita. Ne pitää kaikki saada päälle. Niitä taitaa olla 4. Niitä voi korjata yhdessäkin. Ja tässä on omat riskinsä sitten kanssa. Sitten kun kuuluu sellainen bling ääni tai semmonen, niin pitää olla varuillaan. Koska sun täytyy painaa spacea oikeassa kohdassa. Muuten tää tulee räjähdys ja valo. Ja sitten toi saattaa nähdä. Tälle. Täytyy painaa spacea oikeassa kohdassa. Oh fuck. Oh fuck, se tuli just tuolta. Yksi pelaaja lähtenyt. Yksi pelaaja on näemmä lähtenyt. Harmi sinänsä. Me ollaan kuolemaisillamme. Ei mennyt ihan putkeen nyt. Vähän vuodan verta. Mulla ei mitään medikkiä. Tää on oikeastaan aika ikävää, että meitä on vain 3. Pystyy siis parantamaan toisen, mulla ei kyllä mitään medikkiä, mutta kukaan ei voi parantaa sua mun käsittääkseni. Tai sä et voi parantakaan itse, jos mä en ole varma. Tässäkin on omat vaaransa sitten. Nyt täytyy laittaa tää päälle nyt kuitenkin. Korjataan tää ensiksi. Voi vittu! Vittu. Me mokattiin. Mun meni keskittyminen herpaantui, kun toi äijä mokasi ensiksi, sitten mä en keskittynyt enää. Sydän käy. Tää on huono paikka, mä tiedän sen. Mä en tiedä yhtään parempaa tällä hetkellä. Oh my god. Mut tullaan lahtaamaan. Tuolla se menee. Shit.
Mä tykkään tästä pelistä senkin takia, koska tässä oikeasti niinku jännittää koko ajan, varsinkin jos sä oot selviytyjä. Sen takia mä tykkään olla selviytyjä mieluummin kuin tappaja, koska jännittää. Se tässä hauskaa onkin. Toi pitää saada toi generaattori käyntiin. Kohta se on valmis. Nyt täytyy lähteä helvettiin täältä. Koska tuo tuli valo. Kiitos. Mä en tiedä, onko toi botti ees varmaan. Mä en muuten tiedä, pääseekö täällä pelaan bottina. Mutta tää on tosiaankin yhdessä toimii, tai tästä täytyy toimia yhdessä. Että jos te olette pelannut esimerkiksi Left 4 Dead 2 tai tämmöistä Left 4 Dead-peliä, niin siinäkin täytyy aika paljon toimia yhdessä. Että esimerkiksi, riippuen tietysti modista varmaan aika lailla, esimerkiksi joku Counter-Strikein tyylinen, niin ei siinä tarvii oikeasti yhdessä toimia. Edes siinä voi tappaa yksin, jos vaan osaa. Tässä ei oikeastaan yksin pärjää. Sillä lailla, että siis voi voi, mutta esimerkiksi Left 4 Dead 2 tai tämmöisessä ei voi. Mihin tää kaveri mahtuu mennä, meinaanko? Mä en siis... Täällä kaukana näkyy niitä valoja, tommosia pieniä, tosi välkkyviä. Osa niistä tarkoittaa sitä, että tai jotkut niistä on just näitä generaattorien valoja. Tää oli ilmeisesti aika huono tää tappaja, tai en mä tiedä, kyllä se metkin jo kohta saa. Mut mä tosiaankin en näe noita, tiedä missä noita generaattoreita nyt tällä hetkellä on. Mä en osaa hahmottaa. Tää on mulle ihan tuntematon kenttä. Mä joudun etsimään niitä ja niitä on kaksi jäljellä. Jonka jälkeen me voidaan yrittää avata sitten tää ovi. Tämä, mistä päästään ulos. Siihenkin menee hetki, että me saadaan se auki. Okei. Ei vittu se mukaan. Voi vittu mä aukaisin. Ittekin. Herpaan toi keskittyy. Mut kyllä mä tahy... Okei. Tupakko jää piilaa. Tää alue tosiaankin on siis aika iso. Tuolla on kaveri tuolla vasemmalla. Mä en tiedä, haittaaks toi mitään, jos tulee verta. Ei pitää parantaa toi. Mä huomaan ollenkaan. Fuck. Nyt. Äkkiä, no kaikki tänne. On jo kolme. Voidaan selvitä. Ei vittu! Just do it. Voi vittu! Mennyt ihan putkeen. Voi vittu! Taas. Okei, nyt on pakko mennä. Shit! Ei mennyt ihan putkeen. Itse asiassa tää on aika hyvä video sinänsä tästä, tai siis tällä niinku tää on hyvä matsi oikeastaan tähän videolle. Kaveri sai vähän jostain. Mä
Mä kerran yhdessä pelissä menin pelastamaan kaveria ja se koittui kohtalokkaaksi itselle. Kuolin meina. Mä yritin, kaveri kuoli ja mut tapetti sen. Okei, mun täytyy harjoitella vielä tätä. Tästä on oikeesti aika tarkkaas näin. Ei vittu! Taas nyt vaan vauhtia. Kyllä tästä... Fuck. Vielä yksi generaattori tarvitaan. Tarvitaan vielä yksi generaattori. Jostain. Kuumottaa muuten ihan oikeesti sit. Jos niinku pelaa ihan vakavissaan tätä peliä, niin jos ei tässä jännitä, niin sit ihmisessä on vikaa. Aika paljonkin. Tää ympäristö vielä on aika valoisa verrattuna niihin toisiin kenttiin, mitä mä oon pelannut. Okei, kaveri meni aina saa. Mä en tiedä, voiko mä auttaa sitä, osaanko mä auttaa sitä. Täällä on yksi generaattori näin. Eikä mitään vitun piiloja missään. Tää on ihan vitun huono piilo. Nyt jos generaattori kynnyä lähellä. Nyt sille ei mitään muuta tehtävää kuin puolustaa tuo yhtä generaattori. Sydän tykyttää ja tykyttää. Se on liian lähellä. Oh fuck, no. Oh fuck. Shit, fuck. Hyvin mennyt. Ei vittu, mä menin johonkin vitun ansaan. Voi vittu. Ah, voi pillu. Fuck. No. Ei. Pelastautukaa, ken voi. Ihme ääniä kuuluu pelissä kännykästä. Joo, mä toivon, että noi tulee pelastaa. Ne ei välttämättä tule. Ja... Oma moka. En mä yritä pelastaa itseäni, koska mä oon mukaan sen monta kertaa ja mä oon kuollut siihen. Perhana nää ansat. Okei, tää tarkoittaa, että se on noin lähellä. Se jää tänne vahtimaan ja se ei tajua sitä ollenkaan. Voi ei. No osaisin sentään jotain tehdä. Jos ihan totta puhuta. Mun päivät taitaa olla luetut. Kohta päästään spekkaamaan. Ettikään se hemmetin generaattori nyt. Korjaaks ne sitä edes? Mutta pointti se, että se... Se struggle. Mä en oo ymmärtänyt strugglea koskaan. Sitä siinä varmaan niinku ei hyödy mitään, mutta sä voit silti yrittää taistella vastaan. I'm dead. Oliko sacrifices vai dead? Varmaan sacrifices, mä luulisin. Kyllä vain. Nyt päästään spekkaamaan, katsotaan miten nämä kaverit toimii tässä nyt. Tässä ei voi seurata siis tappajaa, onneksi. Nää on ihan hukassa, nää ei tiedä yhtään mitä nää tekee vai. Ne ei löytänyt sitä yhtä generaattoria siis kai. Se on aika jännää muuten, että ne ei ole vielä löytänyt sinne. Meinaan oli siellä mun mielestäni siellä lähellä. Ja... No nyt tää löysi se. Katsotaan miten tällä menee. Mä nyt toivon, että onnistuu pelastautumaan. Eli pakenemaan oikeastaan. En tiedä mistä tökkiminen johtuu. Johtuuko siitä, että tää niinku lagaa jotenkin niin seuraa tuosta ukkelia vai mistä se johtuu, mutta... Sille ei voi mitään. Jaha, sydän käy. Ihan paniikis. Niin olisin minäkin. Tappaja meinaa tuolla. Se on hyvä, kun tuolla näkee jo silmät, mihin suuntaan se kattoo meidän. Mä olin sen toinen, mä menisin ihan hemmetin nopeasti tonne
koska sehän kiertää tätä paikkaa, se on vähän pakko kiertääkin. Tai oikeastaan sitä enemmän porukkaa, niin sitä vaikeampaa sillä. Sen kannattaisi nyt mennä tuota korjaamaan sitä, mutta ei se mene. Mä yleensä toimin nopeasti, mä menen sen juoksen nopeasti, koska tota, jos ei sitä ukkelia ole, jos ei sitä sydäntä kuulu, jos sydämen tykytystä, niin mun mielestä kannattaa juosta vaan suoraan. Ei saa tämmösen mukas. Se on ihan paniikissa. Totta kai se on paniikissa. Jos ei tässä pelissä ole paniikissa, niin sitten ei tätä kannata pelata ollenkaan, jos ei tätä paniikkia tulee jännitystä. Mutta annetaanpa nyt teidän kuunnella pelin ääniä välillä. Tai sitten ei anneta, koska se löysi sitä. Okei, se on mokas. Se yritti mennä piiloon tuohon taakse ja se oli aika tyhmästi tehty, koska siinä ei mitään. Se ei auttanut häntä. Okei, tää on löytänyt yhden generaattorin. Vielä yksi pitää saada päälle. Toivottavasti tää edes selviytyy. Mä en pelastaisi tota kaveria. Vaikka tässä on tiimityötä, täytyy tehdäkin, niin ja kannattaa tehdä. Se riippuu ihan tilanteestakin, että joskus kannattaa ehkä tota jättää kaverit kuolemaan. Koska siinä saattaa käydä sillä, että sä epäonnistut pelastussessiossa. Ja todennäköisesti tuut epäonnistumaan, jos teitä on vain kaksi, niin sulla ei ole mitään chanssia oikeastaan paeta. Tai siis sulla ei ole mitään chanssia oikeastaan pelastaa sitä. Pieni chanssi tietysti aina. Mutta koska se tappaja joutuu vahtimaan tota yhtä tai se joutuu kiertämään tätä paikkaa kuitenkin, jos tuota kahdestaan. Se löytää sut, niin peli on siinä. No niin, taas löytää auki, missä pakenee, ja peli päättyy siihen. Mä muuten äsken selitin aika paljon, mä en tiedä mitä mä selitin. Mutta anyways. Tai mä oikeastaan tiedä mitä mä olin selittelemässä. Tää jäi tänne vielä. Negaani on vielä jäljellä ja se taistelee vastaan. Mä en onnistunut kertaakaan vielä muuten tässä. Mä en ymmärrä miksi. Toi kattoo tuota. No, se oli siinä. Mä en tiedä mitä tässä pitää tehdä, kun se taistelee vastaan. Pitääkö sinne pitää spacea pohjassa vai spammata spacea? Mä en tiedä, oikeesti mitä. Mut sen mä tiedän, että tää video loppuu nyt tähän. Tänään oli tarkoitus olla tämmönen esittelyvideo vaan. Tai oikeastaan mä voisin tän näyttää vielä tässä, koska mä sain tarpeeksi tätä punaista juttua. Eli nyt mä voin sitten tätä... Noin. Click to continue. Ja nyt mä olen vielä 3. Mä menetin tuolta tästä punaista. Nyt ollaan seuraavassa levelissä ja sitten tästä voi ottaa taas jotain. En mä edes lue mitä noi on, koska mä otan vain kaikki kerrallaan. Koska mä en tiedä mitä nää tekee tarkalleen. Noin. Mutta joo, tosiaankin tämä video oli tässä. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte ja toivottavasti tykkäätte pelin ideasta. Ja no, mä en ketään kehota ostaa tätä, jos ei kone jaksa, mutta huonolla grafiikolla ainakin pystyy pelaamaan. Ja mä en grafiikoiden takia, että peliä tosiaankaan pelaa, enkä ostanut. Vaikka toivoisin, että olisi paremmat, voisin käyttää parempia grafiikoita. Mutta nyt, aika sanoa, morjesta! Hi, Nan.